Sama näkymätön mies täällä jatkaa haastatteluja. Tervetuloa Janne Henriksson Vaasan palloseuraan. Kiitos, kiitos. Kerro vähän itsestäsi aluksi nopeasti, ikä ja pelipaikka ja niin, että tutut kaikille tutuksi. Mä oon nuori mies, 29, en olisi 30 vielä. Kaarinasta kotosi, maalivahti. Näin lyhyisyydessä ja niin lyhyisesti, kyllä. Aivan. Mitä se paluu on tuntunut? Joo, ihan mukavalta. Ihan mukavalta. Helppoa tietyllä tavalla, että kaupunki on niin tuttu ja paljon tuttu ihmisiä, niin on ollut mukavaa ja helppoa tulla mukaan taas. Sulla on perhettäkin nykyään jonkun verran? Joo, kyllä. Kolmistaan muutettiin ja pikkunen vielä aika pikkunen. Kyllä. Sulla on aika pitkä sopimus nyt, niin miten perhe on niinku suhtautunut siihen, että sulla on se pitkä sopimus? No tietysti noissa pitkissä sopimuksissa on tietysti se etu, että se antaa vähän semmoista turvaa, että ei tarvitse ihan sitten loppukesästä taas miettiä, että mihin lähdetään. Kaikin puolin hyvä juttu. Joo, kyllä. Sä oot ollut pois täältä nyt muutaman vuoden, niin miten sä oot omasta mielestä kehittynyt tässä näiden vuosien varrella? Muuta kuin, että muutama vuosi tullut lisää tietysti. No kyllä mä oon aika kokonaisvaltaisesti kehittynyt. Jos miettii, että kun mä olin 23-24, kun mä lähdin pois. Ja jos miettii siitä nämä 6-7 vuotta, niin ne on kuitenkin semmosia vuosia, että jos ei siinä niin maalivahti yhtään kehittyisi, niin ei sitä sit varmaan enää niin edes pelaisi. Kyllä. Tähän loppuun vielä, niin sut on tunnettu tyylikkäistä maalivahtipaidoista. Minkälainen muoti on tänä vuonna? Ja mikä on sun suosikkisi? Mun suosikki on ehdottomasti semmonen aikanaan Kotkas vuonna 2007 semmonen golfruutunen paita. Hyvin tyylikäs semmonen retro. En tiedä, mitä Nikella on tarjota. Joo, katsotaan. Onko sulla jäljellä nämä kaikki paidat näitä vuosia? Ei mulla kaikki ole, mutta mulla on tää kyseinen, jos puhuu. Keräilyharvinaisuuksia? On, mutta ne ei ole myynnissä. No niin, tämäkin tuli kaikille sitten selväksi. Kiitos. Kiitos.